Ja mikä tämän laskun vastaus on? Eikö kukaan tiedä? No sitten minun täytyy kysyä satunnaisesti. Kerropa vaikka... En mä tiedä. Oisko 5? Ai että 5 vai? No ei, ihan väärin. Sehän on 6. Pim pom pam. Välitunti alkoi. Välitunti alkoi. Oi, no menkäs sitten kaikki välitunnille. Odottakaa! Hauska vitsi! Todellakin, mistä ton oot oppinut? No kuulkaas kaverit, mä opin sen ihan Suomesta. Hulvatonta! Kuvittele mukaan, että joku nyt meitä vakoilisi nyt ja juonisi jotain pahoja juonia meitä vastaan. Niin just, sehän olisi ihan mahdotonta. Ja niin aiomme juonia meidän pahoja juoniamme heitä vastaan, että kokeemme onnistuisi. Mutta eikö se ole hieman vaarallista? Ei missään nimessä. Kyllä, mutta miten ajattelitte saada hänet tänne? Varakeino. Paiste.